Morjes! Nyt lähdetään Lockhartiin. Sieltä löytyy Barbecue World Texas Monthlin Barbecue World Fair, eli maailman näyttely. Tule mukaan! Sitten ollaan tonteilla, eli Texas Monthly Barbecue World Fair. Nyt se tuli oikein kerrankin sanottua. Täällä on katu suljettu, tää tapahtuma on pääkadulla. Täältä löytyy ruokaa, mertsiä, kaikkia barbecuehen liittyvää, niin ei muuta kuin mennäänpä katsomaan. Tohon sun. Se on muuten hieno auto, kun Mari tykkää tommosesta autosta. Hey guys, welcome to Texas! I'm Daniel Vaughn. I'm the barbecue editor at Texas Monthly, and we're here at the Texas Monthly Barbecue Festival. Beautiful day here in the shadow of the Caldwell County Courthouse, and couldn't ask for better weather. Smoke in the air. KG smiling over here. So yeah, it's a good day. It's a good day. That's awesome. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaan Lockhartissa Texas Monthly Barbecue-festareiden lauantai-päivässä. Tapahtuman nimi on BBQ World Fair, ja kuten Daniel mainitsi, asiat ei voisi olla paremmin, nimittäin aurinko paistaa, savu tuoksuu ja ihmiset on iloisia. Ai että kyllä kelepaa. Tapahtuma kerää niin ammattilaisia kuin harrastelijoita ympäri Amerikkaa ja ympäri maailmaa, nimittäin en ollut edes ensimmäinen suomalainen paikan päällä. Tuosta vielä tarraa salon päälle ja totta kai JJ's BBQ tarrakynyykkeen. Ei enempää jaaritteluja, nyt on aika lähteä tekemään sitä, mistä mä tykkään eniten, eli syömään. Ensimmäinen ruokapaikka on The Original Black's Barbecue Lockhartista. Kotukku syöty. Hello, how are you? What do you have? So the brisket quarter pound per boat. You have sausage wraps and tortilla for you. Nyt pikkusen pistetään soosia siihen kyytipojaksi. Tätähän löytyy. Tarvitaan haarukka. That's our regular restaurant sauce. Okay. Yes. Regular kastiketta. Kai mä syön niinku vähän fiinimmin nyt, katsotaan. On tää muria. Onpa rapea pinta. Tosi hyvänä apuna. Erittäin mureaa ja no, syödään niinku porsaa. Tässä ei ole suolapippuri maustunut, jotain muuta. Tää on vähän niinku karamellisoitunut tää pinta. Tosi hyvä. Jatko. Alkupalat maisteltu, ei muuta kuin jatketaan. Seuraava paikka on nimeltään KG BBQ, mikä löytyy Austinista, ja tämä paikka on meikäläiselle uusi tuttavuus. Listalla on pikkusen jotain erilaista, täältä löytyy lammasta ja pitäähän se mennä maistamaan. Paikan nimi on KG BBQ Austinista lähtöisin oleva paikka. Tää ravintola on päässyt tuohon Texas Monthly uudelle listalle, missä on 25 paikkaa, mitkä on parantanut toimintaansa. Ja tavallaan niin kuin nostettu esille semmosia vähän heikompia ravintoloja, mitkä on parantanut niin omaa hommaansa. Ja täällä on lammasta riisillä. Ja siihen tuli vielä tuommoista vuohenjuustoa päällä. Tää on muuten brisketillä eikä lampaalla. No. Fetaa vai? Oli vai? Selvä. Ei kyllä se lammasta on. Onpa hyvä. Tää on erittäin hyvä. Jumalauta. Tosi rasvasta lihaa. Tää on niinku miellyttävän makusta. Ei maistu villasukalle. Rasva valuu pitkin käsivarsia ja täällä on riisiä pohjalla ja kurkkua ja siemeniä tai pähkinöitä ja fetajuustoa.
Tää on helvetin hyvä. Tää on ihan helvetin hyvä. Toimii. 3 p.m. we'll have full lamb chops. Yeah. Okei. We'll be smoking lamb chops. Tää yrittää muista tulla 3 aikaa. Tulee lampaan, mikä tän nimeltään? Kyljyksiä. Texas barbecue? I'm at Texas Barbecue, yeah. Okay. Oh, Hey, how are you? I'm doing well. How are you? I'm very good. Just came. You came a long way. Yeah, far away from Yes, Finland. Yeah, absolutely. So Yeah. you got all the passes you needed? Yeah, we got. Okay. Everything's very good. All right. Thank you so much for letting us come here. Yes. Sorry, I didn't mean to interrupt. Yeah, we are done. You done with the? Yeah. Okay. Excellent. So Well, so have you tried his food yet? yeah, lamb was awesome, unbelievable. It was so like fatty and juicy. Everything was very good. have you been to the food truck? Yeah, we got the food. Cool. That's He awesome. snuck in on you, huh? Yeah, I didn't even see him. Nyt eikä ryypätä, kun mä oon autolla liikkeellä, mutta yhden voi ottaa, kun niin kuuma päivä, niin kun se haihtuu. Eli Tito's Lockhart Lemonade. Aika hyvä, raikas, pikkusen kirpsakka, sopii tähän keliin hyvin. Mennään vähän huilimaan. Tuu. Ja eihän se ole tapahtuma eikä mikään, jos ei suomalaisin törmää, mutta ei sen väliä, kun on aina mukava turinoida barbecuesta. Jälleen tullaan siihen, että tämä ei ole pelkkää ruokaa, vaan yhteisöllisyyttä ja kaikilla on yleensä hyvä fiilis. Tapahtuma yksi kohukohdista on totta kai onnenpyörä. Täällä saa vielä bonuksena pikkusen kipon limonaadia. Ihanan raikasta. Jaan ei ykköspalkintoa tullut, mutta onneksi täältä löytyy myös toinen onnenpyörä. Jei! Ja niin kuin aikaisemmin on kertonut, niin kyllä näihin onnenpyöriin pitää mennä aina osallistumaan samalla lailla kuin laivalla mennään bingoon. Ei koskaan mitään järkevää voittoa, mutta kyllä se aina on kivaa. Nyt höpinät sikseen ja lähdetäänpä eteenpäin. Täältä muuten löytyy maailman suurin lippis ja löytyy myös maailman pienin lippis. Se pöllittiin viime vuonna, mutta ne on tehnyt näköjään uuden. Tuppa katsomaan. Kyllä se pieni on. Hyvin pikkuruinen. Tapahtumasta löytyy hyvän ruuan ja musiikin lisäksi myös työnäytöksiä. Tässä tehdään muun muassa pullon avaajaa ja veistä. Kuten videolta näkyy, niin tämä paja osaa tehdä aika komian näköisiä veittiä. Paikan päältä löytyy myös Coca-Cola komeaa myyntivaunun kanssa. Tällä jaettiin ilmaiseksi Zero-kolaa ja kyllähän se maistuu näin kuumana päivänä. Tämä ei ole maksettu mainos. Ja mitä olisikaan BBQ-festarit ilman lihamaistiaisia? Myös koirille! Hau hau! Ja seuraavaksi mennään tapaamaan yhtä suurta idoliani Robert Sierra. You are one of the reasons why I do barbecue in Finland. Is that right? Yeah, that's right. Man, that's awesome to hear. Yeah, that's good. I hope you are doing good with your Yes, health. I just finished my chemo Thursday. Yeah, So now I'm just, maintenance and get better. But yeah. I should be good to go by January 100%. that's awesome. If not sooner. I hope you're all good. Thank you. Yeah. That's It's awesome. getting better. It's good to be out here. This is more therapy for me right now. Yeah, that's good. Hello, how you doing? Robert Sierra from San Marcos, Texas. Glad to be out here at the Texas Monthly World Fair. Get to run into my buddy here, JJ Barbecue. Glad to be out here. I started making my own barbecue about 8 to 9 years ago. Right. I made my own smoker. Okay. I was watching YouTube and television. You were on it. Also some other barbecue guys from Texas. And I just smoked meat on my home. And somebody wanted to buy this meat. I started going to festivals and markets and selling like burgers and everything. And then 5 years ago, I opened a restaurant with my wife. Maybe one day we make it across the pond. I hope so. Let me know when you come there. Okay. That's awesome. It was so a pleasure to meet you. My Thank buddy you. Chris,
good barbecue guy too. Nice to meet you. They're from Finland. JJ. From Finland? Yeah, from Finland. Yeah. Awesome. He's about good to see you, brother. Oh Give my me a God! drink. Thank you again. Yeah. It was so Thanks good. for the good work. I hope all good for you. Yes, sir. Thank you. Thank you. Oi vitsi, tää herra on semmonen, että mun tulee kylmiä väreitä vieläkin. Mut Robert Sierra on semmonen kaveri, mikä yksi mun barbecue-ura aloittamiseen. Et mä silloin seurasin hänen juttuja paljon YouTubessa ja telekkarissa ja on kova jätkä. Äijä sairastui syöpään puoli vuotta sitten, on kemoterapiassa ja hän joutui leikkaamaan hänen isot viiksensä pois. Mutta nyt on parempaa suuntaan jo. Tammikuussa on hoidot ohi ja pitää taas kondiksessa. Ja hyvä, hieno mies. Nyt on avaamassa uutta paikkaa, Black Pearl. Nyt mä kerään itteni ja lähdetäänpä eteenpäin. Ja sitten aletaan taas syömään. Paikan nimi on Koi Barbecue. Ravintola löytyy Houstonista, Texasista. Nyt ollaan Koi Barbecue myyntipiste jonossa. Tämä ravintola löytyy Houstonista. Mä veikkaan, että tää on varmaan uusien nousijoiden listalla korkealla, kun tää on niin suosittu. Ehdottomasti pisin jono tähän asti täällä tapahtumassa. Näyttää kyllä hyvältä. Annoksesta löytyy pulleporkkia parilla eri tapaa. Ai että, nyt alkaa olla muuten nälkä, on tuoksu sen verran hyvä. Toivottavasti se kantautuu myös teille kotikatsomoihin saakka. Hello, how are you? Hey, good, how are you? Hey, so what do you have? So we have a coconut curry Yeah. pork rice, and then we've got a lemongrass vermicelli Yeah. with fish sauce. Okay, can I have one of each? One of each? Yep. Mä otin molempia annoksia yhden. Tää oli nimeltään lemongrass vermicelli pulleporkilla, muistaakseni, jos ihan väärin muista, mutta se varmaan näkyy tuossa tekstinä mikä se oli, mutta maistellaan se. Onko tää sitten niinku riisinuudelia vai mitä on? Mutta on hyvää makusta. Tosi maukista pulleporkkia kyllä. Ja tää ite suurena makaroniystävänä, niin tää valkoinen pasta vai mikä hemmetti onkaan, niin tää on tosi hyvä makuinen. No on hyvä, että mikä superi ihmeellinen on. Kyllä dikkaa. Nyt vaihdetaan annos. Curry rice pulled pork, niin kuin mä muistelinkin. Mä oon taas. Ainakin äskeisen annoksen pulled pork oli tosi hyvä. Tää on hyvä tää kastike, helvetin hyvä. Pikkuinen potku tulee karrista. Tää pulleporkki, niin tää on kyllä mehukasta. Ehkä tää kastike ja tää karri ei mun mielestä sovi tähän pulleporkkiin, mutta riisin kanssa sopii tosi hyvin. Kyllä, jatkoa. Tässä pääsee käymään heidän ravintolalla varmasti. Mulla on pikkusen erilaista barbecueta, niin kiinnostais. Ei mitään, mennään seuraavaan kohteeseen. Löydettiinkin vähän pidempi jono. Täällä jaetaan ilmaiseksi Liquid Death makuvesiä. Muuten komia ruumissauto ja ne vedet tarjotaan tuolta ruumisarkusta vielä. So what do you have? We got some iced tea for you to try today. Are you familiar with Liquid Death? Yeah, kind of, yeah. Yeah, a little bit. So Yeah. we do the water, but today we're doing iced tea. So we got a black tea, a peach tea, and then an Arnold Palmer, like a half and half. Can I have black one? Black one, of Yeah. course. They also have beets. Is it possible to have it too? Yeah, of course. Thank you so much. Enjoy. Oi että, metsällä 2. Ja kyllä nyt on taas sen verran juotu, että on aika lähteä syömään. GV's Barbecue Catering Company löytyy San Juanista. Täällä on taas pikkusen erilaista ruokaa. Ja on muuten pikkusen hassuja yhteensattumia. Katoppa tää pätkä loppu. Yeah, why not? Come on.
So what do you have here? So we have, we are doing blue corn brisket sopes. Yeah. Brisket sopes. So you got the blue corn maize. We've got refried beans with beef tallow. Okay. And then they're building them over here, and they take queso fresco on top. Yeah. Then they're putting a guajillo aioli, top it with brisket, and then we've got an escabeche that they put on there, which is the pickled jalapenos, pickled carrots, onions. Okay. It gets thrown on there, and then a little bit of cilantro. Okay, sounds so good. Yeah. Amazing. Yeah. Working on it. That's for me? Yes. Oh, thank you, sir. You can try it. I will try it. I need one without beans, guys. So the escabeche is basically just pickled vegetables, pickled carrots, onions, Yeah, jalapenos. But it's not spicy. It's got, you know, a little sweetness to it. Onpa hyvä. I get the no beans. This is good. And he's the pit master. Hi, nice to meet This you. is my son. This is good. This is very good. And where's JJ's barbecue? In Finland. Finland. Yeah. Finland. Gavin, come here. He's from Finland. His girlfriend lives in Finland. His girlfriend lives Really? in Finland. He's excited because he just got his passport and he's going to Finland. Really? He wanted to work barbecue in Finland. He said, Yeah, hey. Check this JJ's out. barbecue. It's in Finland. He researched barbecue in Finland already. He wanted to go apply for a job over there. That's awesome. We need pitmasters. Really? Yeah. They need pit masters in Finland. Yeah. And so the barbecue in Finland, what's that like compared My to place, Texas? my place makes like Central Texas type barbecue. Wow. So in Finland? I make brisket, pulled pork, ribs, chicken, everything. Wow. And that's so good. At our restaurant in San Juan, we do brisket, turkey, chicken, Yeah. Central Texas style. Yeah. We got pork spare ribs, dino ribs on Saturdays. Yeah. We do pork loin. We also make our own sausage in-house. Okay, that's awesome. So he makes the sausages and he switches it, like alternates every week. Sometimes he does some stay consistent, like the house sausage. But he might make tonight we have a chorizo, Oaxaca cheese and serrano Okay, pepper. that's amazing. That's good. Yeah. This is a newer one we just had built about a month ago. Okay. Yeah. And then we've got another one it's got the it's not mobile. Yeah. It's on skids. Okay. Yeah, so it's on skids. Then we have a 500 gallon. Yeah. And then we have a chud box. It's almost like a big box. That's where we grill all our chicken. Yeah, okay. Yeah. That's awesome. Kyllä, maailma on todella pieni. Mutta nyt jatketaan syömistä, nimittäin Barbs BQ odottaa. Nyt löytyy paikka, mihin on taas todella pitkä jono. Mun mielestä tää oli semmonen paikka, mikä on naisten pyörittämä. Barbs BQ. Lockhartissa löytyy ravintola. Elikkä tässä. Mennään käymään sisällä ja katoppa jonoa. Aika pitkä. Good day, how are you? Good day. Not good. We have chopped beef, Yep. pork ribs, and turkey. So can I have half pound of chopped beef? Chopped beef, half pound. Yeah. For here to go. To go. And also, I think 4 bones of ribs. 4 bones of ribs. Yeah, and half pound of turkey. Sitten maistellaan. Mitä mikä sen nimi oli? Barbs BQ tarjoaa meille. Vähän tähän niinku Lockhartin tyyliin paperin käärittynä. Toi helvettihin tosta. Näköjään yksi sämpylä. Sitähän mä ei syyä. Tää on muuten aika tämmönen niinku rasvan. Täältä löytyy, kattokaa. Ai. Oleks mä näpkinejä yhtään? Täytyy ottaa fotoa välissä. Muistapa säkin mennä seuraamaan Instagramia, TikTokia, Facebookia ja myös tätä YouTubea. Sitten possuripsit tosta sivuun. Täällä on chopped beef, brisketti oli loppuperhana ja makkarat ja kaikki muukki. Täällä on hakattua, tää on varmaan briskettiä. Se mitä ei pystynyt muuten tarjoamaan, niin hakataan pieneksi. Tää näyttää ihan hyvältä.
Pikkusen ehkä semmonen, se on ollut varmaan lämpökaapissa kauan, mutta miellyttävän makuinen. Sitten kalkkunaa. On pehmeä. Tää on varmasti läpi suolattu. Aika hyvä suola. Sitten possuripsei. Nääkin taisi olla ihan viimeistä, että se leikkasi meille, että se ravintola kyllä myy loppuun melko aikaisin tänään. Tässä on se erikois, se ihan pieni hetki. Se raastoi siihen päälle limeen kuorta. Hiukan erikoinen, mutta aika jännä maun se antaa siihen pintaan. On hyvä. Irtoaa luusta ihan pirun hyvin. Kun pykälää läskisempi liha, niin se olisi ihan 10/10, mutta nyt mennään 9. Siinä lihat. Sitten paikka erikois, mitä mä en ole koskaan nähnyt, niin green spaghetti lisuke. Ei oikein tiedä mitä odottaa. Maistuuko se mintulle vai maistuuko se limeelle vai? Mä en kyllä tiedä mikä se on. Hyvä makuinen. Pieni polte tulee perässä. Voisiko sillä avokado? Ja sitten loput ruuat jakoon, ei nimittäin jaksa millään syödä kaikkea, koska seuraava paikka odottaa. Yksi Lockhartin vanhempia barbecue-ravintoloita on Smith's Market, joka on niin sanottua vanhan sukupolven barbecueta. Ja on ehdottomasti yksi sen ajan barbecuen edelläkävijöitä. Ja totta kai täälläkin pääsin tarinoimaan omistajan tyttären kanssa. Tultiin tänne legendaarisen Smith's Markettiin. Tää on varmaan, ellei jopa ensimmäinen, mutta ainakin ensimmäisiä tämmöisiä aitoja barbecue-paikkoja. Lockharthan oli ennen niin kuin barbecuen pääkaupunki, on se ehkä vieläkin jollakin tavalla. Ehkä Austin ja Dallas on mennyt pikkusen jo ohi erilaisilla barbecueilla. Täältä löytyy legendaarisia annoksia edelleen. Tiilipitti, missä tehdään lihat, savustellaan paikan päällä. Täällä ei ole lautasia, ainoastaan butcher paperi, minkä päälle lihat pistetään, kääritään kiinni ja tullaan pöytään syömään. Nyt saatiin jotain maistiaisia tuossa. Huudettiin, että tulkaa jonoon, niin mentiin jonoon ja saatiin tämmöisiä. Täällä on briskettiä, makkaraa ja näyttää olla vähän jotain pikkeliä ja keksiä. Kastiketta vähän täräytin siihen mukaan. Ja tämmönen papu. Täällä on papumuhennosta. Siellä on possun kylkeä ilmeisesti vähän seassa. Ja kysyttiin, tai ei me kysytty, mutta vierestä jonottajat kysyy lusikoita tai haarukoita, niin ei ole, koska tämä juodaan. Ei ole haarukoita, koska nämä syödään käsiin. Ja sitten aletaan maistelemaan. Tästä pikkuinen keksi täällä pohjalla, niin tämän päälle kuuluu laittaa nämä. Tähän tulikin heti suoraan hyvä kombo. Näyttää brisketiltä ja mauste kurkkuun. Kaneeli. Tää hemmetti. Kaneelin makuinen maustekurkku. Nyt oli muuten erikoinen. Brisketen pinta. Ihan erilainen kuin muualla. Vähän semmoinen hiiltynyt jopa. Briskettiin vähän tämmöstä napakkaa. Nyt maistetaan makkaraa. Karkea jauhatus. Varmaan briskettiä jauhettuna. Ja vanhan barbecuen tapaan niin se luultavasti käytti jotain ryyniä ja ehkä verta vähän tässä makkarassa. Maistuu pikkusen verimakkaralta, ehkä ryynimakkaralta myös. Mutta tämmöisiä makkarat oli ennen kuin barbecue alkoi yleistymään täällä Jenkeissä. Sitten vielä tää papumuhennos. No, en mä tiedä mitä voi sanoa. Ehkä se voisi vähän hernekeittoon verrata, eri väristä vaan, mutta aika mieto. Possun lihaa seassa ja papuja, niin hernekeitto ehkä lähinnä. Semmoinen setti tällä kertaa.
Mennäänpä katsomaan vielä savustimet, miltä näyttää täällä. Pakko sanoa, että on kuin kirkkonoiskävely on sen verran pyhänoloinen paikka lihanleikkaajia ja savustimia myöten. Tavattiin aika yksi merkittävä henkilö tässä Smithies Market ravintolassa. My name is Nina Schmidt-Sells. Yeah. And my dad's Smitty. A maiden name Schmidt. Yeah. German name. He purchased this barbecue establishment in 48 before I was born. And so another generation of German-American barbecue heritage. Okay, that's awesome. And no plates, only butcher paper, meat We over only there. use plates when we cater. Yeah, that's good. Have a big group. Yeah, that's very nice. Well, thank you for telling us everything. It was very pleasure. It was my pleasure. Thank you so much. Thank you. Tultiin tähän Smithies Markettiin ja tähän pitroomiin. Tää on niinku tosi legendaarinen paikka. Tää on vähän niinku olisi hypännyt aikakoneeseen. Tää on Lockhartin ensimmäisiä paikkoja. Omistajan ja perustajan tyttö kertoi tossa just tarinan. Ihan älytöntä. Tää on niinku... Tulee kylmiä väreitä vaan. Ihan mahtavaa. Savustimet on pikkusen erityylisiä täällä kuin muualla. Tavallaan niinku valtavirta BBQ:ssa. Tämmöisiä tiilipittejä. Ja tämän lisäksi takapihalta löytyy vielä erillinen offset smoker ja erittäin paljon white oakia, eli tammea savustamista varten. So what you're doing here? Right now I'm cooking ribs right now, sir. Yeah. Getting them sauced up, just getting ready for tomorrow. Okay. So you put sauce on the ribs? Yes, sir. Okay. And after that? After that, I just take them off, just put them in big lugs, put them in the bag right there. Okay, that's awesome. Yes, sir. Looks very good. So this is for one day? Yeah, it's for one day over here. Okay. Yeah, we did about 125 briskets this morning. Okay, that's a lot. So how big is the one brisket? The brisket's probably about 8 pounds. Okay, that's a lot. That's a lot. Yeah. 7-8 pound brisket right there. Yeah. Well, thank you for this. It was amazing. Thanks, All man. right, there. Hey, my name is Jerry right there. Jenny. JJ's I'm JJ. Okay. This is my place. Okay, sir. Check my Instagram. Okay. Thank you. Appreciate it, man. Have a good one. You too, sir. Mahtavaa. Aurinko alkaa pikkuhiljaa painumaan kohti horisonttia ja tapahtuma alkaa olla pikkuhiljaa valmis. Texas Monthlin World Fair on erittäin lämminhenkinen tapahtuma, jossa kaikilla on hyvä olla. Tapasin paljon uusia ihmisiä, vanhoja kavereita ja ystäviä aiemmilta Texasin reissuilta. Tässä muun muassa hyvä ystäväni Bill Dumas, a.k.a. Sausage Sensei. Hänen kanssaan pääsin savustelemaan Style Switch Barbecuessa Austinissa vuonna 2017. Oli muuten aika makia yövuoro. Semmonen video tällä kertaa. Kiitos kun katsoit loppuun saakka. Pistä kommenttia alas miten maistui ja palataan asialle. Semmonen oli päivä Lockhartissa. Oli aika pitkä ja tuli syötyä taas aika reippaasti. Järjellä on kupu pikkusen täynnä. Tapahtuman nimi oli Texas Monthlin BBQ World Fair. Ensimmäistä kertaa muuten sanoisin, että oikein. Kiitos kun katsoit ja pistä kanava tilaukseen. Muista käydä katsoa myös aikaisemmat videot täältä Texasin reissulta. On monta aika huikeita settiä. Ei muuta kuin näkemisiin. Lasit alas ja menoksi.